Rukoillaan. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että meidän adventin ajan odotuksemme on tullut jo 4. adventtiin ja sinun syntymäsi aatonpäivään. Herra, kiitos siitä, että me saamme täällä jälleen kerran juhlistaa sinua, sinun nimeäsi, sinun syntymääsi tänne meidän keskellemme ja samaan aikaan sinun tuloasi ja sitä, että sinä asut seurakuntasi keskellä tänäänkin. Herra Jeesus, kiitos siitä, että sinä olet meidän vapahtajamme ja pelastajamme tänään, aina ja iankaikkisesti. Aamen. Kuten tuossa totesin, niin tänä vuonna tosiaan 4. adventti ja jouluaatto osuvat samalle sunnuntaille ja valitsin tähän hartauteen tekstimme kirkon saarnakalenterin aattoillan teksteistä. Yleensä nämä joulutekstit on varsin tuttuja niin puhujalle kuin kuulijallekin, mutta tällä kertaa tekstien joukossa oli yksi, joka omalla tavallaan yllätti minut siinä, että en osannut ensin edes ajatella sitä joulutekstiksi. Hetken luettuani ymmärsin sen olevan tavallaan jouluevankeliumi Paavalin mukaan, ja sellaiseksi nimesin sen ainakin itselleni. Tämä ehkä ei ole niitä kaikkein käytetyimpiä jouluillan tai aaton tekstejä, mutta ainakin minulle se alkoi puhumaan varsin vahvasti siitä lahjasta ja sen vastaanottamisesta, mistä joulu kertoo. Teksti on Paavalin kirjeestä Tiitukselle sen 2. luvun lopusta. Hän kirjoitti sen alkujaan ohjeeksi Tiitukselle siitä, että millaista evankeliumia Tiituksen tulisi siellä Kreetan saarella ja seurakunnissa julistaa. Paavali näet päättää tämän tekstin tällaisiin sanoihin. Näin sinun tulee puhua, kehottaa ja nuhdella kaikella arvovallalla, eikä kenenkään pidä väheksyä sinua. Ennen tätä niin sanottua Paavalin jouluevankeliumia 2. luvun alussa on paljon käytännön ohjeita siitä, miten ihmisen olisi hyvä elää keskinäisessä sovussa ja ymmärryksessä. Ja jos tuosta tekstistä lukisi vain tuon alkuosan, niin saattaisi Paavalin ohjeet kuulostaa peräti samoilta kuin suosituissa elämäntaitokirjallisuudessa tai vaikkapa miten minusta tulee parempi ihminen tai onnellisen elämän salaisuus itseopiskelukurssilla. Mutta vaikka Paavali tuossa Tiitusta neuvookin, hänen ajatuksensa ei ole, että Tiituksen tulisi opettaa vain tällaisia elämäntaitoja seurakunnassa siltä pohjalta kuin nuo tee se itse oppaat. Tämä on erittäin hyvä muistaa myös meidän Raamatun lukijoiden. Tämä Paavalin jouluevankeliumi kiteyttää sen, miten Jumalan omien tulee elää keskinäisessä sovussa ja ymmärryksessä, niin että täyttyisi vaikkapa nämä Luukkaan jouluevankeliumissa kaikuvat enkelten sanat. Kunnia Jumalalle korkeuksissa ja maan päällä rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. No, annan nyt Paavalin puhua oman versionsa jouluevankeliumista. Mutta kuuntelepa sitä siitä näkökulmasta, että mihin hän perustaa tämän muutoksen ihmisessä, että voisi oikeasti toteutua sanat maan päällä rauha ihmisten kesken. Ja nyt ole hyvä, apostoli Paavali. Tiituskirje 2. luku jakeet 11-14. Jumalan armo on näet ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille, ja se kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja maailmalliset himot ja elämään hillitysti ja oikeamielisesti ja Jumalaa kunnioittain tässä maailmassa, kun odotamme autuaan toivomme toteutumista,
suuren Jumalan ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kirkkauden ilmestymistä. Hän antoi itsensä alttiiksi meidän puolestamme, lunastaakseen meidät vapaaksi kaikesta vääryydestä ja puhdistaakseen meidät omaksi kansakseen, joka kaikin voimin tekee hyvää. Mietipä hetki tuota tekstiä, jonka sinulle juuri luin. Ja kuuntele sun oman mielen ääntä, että mitä sä kuulet itsellesi sanovan, kun mä poimin siitä muutamia valikoituja kohtia. Eli mitä ajatuksia nämä sinussa ensimmäisenä herättävät. Kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja maailmalliset himot ja elämään hillitysti, oikeamielisesti ja Jumalaa kunnioittaen tässä maailmassa. Tai ihan siitä tekstin lopusta. Kansakseen, joka kaikin voimin tekee hyvää. Mikä oli päällimmäinen ajatus? Oliko se kenties kiitollisuus joululahjasta? Siis sellaisesta taivaallisesta joululahjasta, jonka Kristus antaa sulle. Vai tuliko edes vähän mieleen jotain sellaista, että ehkä minun pitäisi noin elää. Ehkä minun pitäisi ponnistella vähän kovemmin, että saavuttaisin tuon päämäärän. Hylkäisin jumalattomuuden maailmalliset himot, eläisin hillitysti oikeamielisesti ja kaikin voimin tekisin hyvää. Ehkä sinä ajattelit, että voisiko tuo muutos sinun elämässäsi ollakin sinun lahjasi Jumalalle. Jaa. No otetaan pieni vertailu. Mä haluan vertailuksi edelliseen lukea sulle pienen otteen psalmista. Se on korahilaisten laulusta, psalmista 46, 3 jaetta, eli 1 säkeistä. Kuuntele sitä samalla tavalla kuin tuota Paavalin jouluevankeliumia. Ja mieti sen edessä, että kuka siinä tekee ja kuka siinä on ikään kuin se hyötyjä, edunsaaja. Se henkilö, jonka puolesta tehdään. Nyt mä luen sen. Tulkaa ja katsokaa Herran tekoja. Hänen voimansa herättää pelkoa kaikkialla. Koko maailmasta hän hävittää sodat. Hän särkee jousen ja taittaa keihään. Hän tuhoaa kilvet tulessa. Lakatkaa te huolehtimasta. Tietäkää, että minä olen Jumala, kaikkia kansoja mahtavampi, korkein koko maailmassa. Herra Sebaot on kanssamme, Jaakobin Jumala on turvanamme. No, löysitkö sä nyt itses tuossa tekstissä niin sanotun tekijän paikalta? Ajattelitko sä, että ehkä sinä oletkin se taho, joka lopettaa nuo sodat ja tuo rauhan tänne maailmaan? Ehkä se vaan vaatii vähän itsekuria meiltä ihmisiltä, että toteutuisi tuo maan päällä rauha ihmisten kesken. Voisiko tämä olla sun lahja Jumalalle? Vai päinvastoin? Mitä mieltä olette? No joo, et sä tietenkään ajatellut sitä, että tätä kaikkea sä tekisit. Vaan totta kai kun sä kuulit tämän psalmin sanat, niin sun mieli täyttyi kiitoksesta, että Jumala oikeasti on kykenevä tekemään jotain sellaista, mihin tämä maailma eikä yksi ihminen tule koskaan kykenemään. Ja sä olit valmis vastaanottamaan tämän rauhan lahja Herralta ja varmasti sellainen kiitollisuus nousi sun sydämeen, että oikeasti Jumala tulee korjaamaan tämän kaiken, mikä täällä meidän ajassa on rikki. Ehkä ainoa semmoinen mutta tämän psalmin lupauksen edessä on se tietty pieni epäusko, joka saa sut kysymään, että no, milloinkohan tämä sitten oikein voisi tapahtua?
Mutta sen jälkeenkin sä pyydät armolliselta Jumalalta uskoa, että sun epäusko voisi väistyä. Eikö niin? Mutta mikä tässä on mielenkiintoista on se, että meidän jokaisen, minunkin suhtautuminen tähän tekstiin on jotenkin erilainen kuin oli tuon edellisen Paavalin tekstin jouluevankeliumin edessä. Ja se varmaan johtuu siitä, että tämän psalmin tekstin edessä sinä ja minä, me aivan hyvin tiedetään, että meille ei mitkään rahkeet riitä näiden tekojen tekemiseen. Tai siihen, että me voitaisiin olla osalliset siihen, että Jumalan tahto toteutuisi tällä tavalla. Joten silloin mä otan mieluummin vastaan tämän rauhanlahjan suosiolla, ihan vain Jumalan kämmeneltä, ajattelematta sitä, että miten ihmeessä se on mahdollista. Ja nyt mä pompsautan meidät takaisin siihen meidän varsinaiseen alkuperäiseen tekstiin, Paavalin jouluevankeliumiin. Mä hyppäsin ihan häikäilemättä tuohon psalmin tekstiin, vaan sitä varten, että me opitaan tätä kautta näkemään ja lukemaan myös se Paavalin teksti toisin. Nimittäin siinä tekstissä Paavali ei missään kohtaan sano, että hän odottaa sen enempää Tiituksen kuin hänen paimentamiensa kreettalaisten puristavan tämän muutoksen itsestään. Päinvastoin Paavali sanoo tässä tekstissä ihan yhtä selkeästi kuin tuo psalmisti, että kaikki nämä ihmeelliset asiat tapahtuvat Jumalan työnä meissä ihmisissä. Eli Jumala on subjekti ja ihminen on objekti. Jumala tekee ja ihmisessä tapahtuu muutos. No, luetaanpa nyt uudestaan tuo Paavalin jouluevankeliumi ja kuuntele nyt oikein tarkasti, kuka siinä on subjekti, eli kuka tekee, ja kuka on objekti, eli kenessä tapahtuu, kuka on teon kohde. Jumalan armo on näet ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille, ja se kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja maalliset himot, ja elämään hillitysti, oikeamielisesti ja Jumalaa kunnioittaen tässä maailmassa, kun odotamme autuaan toivomme toteutumista suuren Jumalan ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kirkkauden ilmestymistä. Hän antoi itsensä alttiiksi meidän puolestamme, lunastaakseen meidät vapaiksi kaikesta vääryydestä ja puhdistaakseen meidät omaksi kansakseen, joka kaikin voimin tekee hyvää. Tässä ei ollutkaan kyse siitä, että me yritämme noudattaa jotain yleistä moraalikoodia omin voimin. Tiituksen kirje ei olekaan tämmöinen ikivanha itseapuopas. Sen sijaan se julistaa, että Jeesus Kristus on antanut henkensä vapauttaakseen meidät laittomuudestamme, jossa me vastustettiin Jumalan tarkoitusta, ja puhdistaakseen meidät tavalla, jota ulkoisten käskyjen noudattaminen ei yksistään voisi tehdä. Se valtava muutos, mikä meissä tapahtuu, on Jumalan lahja. Se on suurta Jumalan armoa, että me olemme tänään osa Jumalan valittua kansaa. Meidän Herramme Jeesus Kristus on antanut meille tämän lahjan. On vaan jotenkin niin mielenkiintoista, että tämänkaltainen teksti niin helposti vääristyy ihmismielessä Jumalan esittämäksi ansioluetteloksi tai vaatimukseksi pelastukselle. Tai luettelo siitä, mitä meidän pitää tehdä, että me vähän paremmin ansaitsemme pelastuksen ja armahduksen. Mä jäin pohtiin sitä, että miksi mun on niin paljon helpompi uskoa Jumalan valtavaan ihmeeseen sen psalmin kohdalla,
kuin sitten Paavalin tekstissä uskoisin saman ihmeen omalle kohdalleni. Ehkä se yksinkertainen syy siihen on siinä, että mun langennut itsekäs luonto ei sekään kykene kuvittelemaan, että mä voisin omin tavoin tuoda rauhan tähän maailmaan, mutta sen sijaan se kuvittelee, että mä kykenen kyllä muuttamaan itse itseni ja tulemaan niin hyväksi ihmiseksi, että kelpaisin Jumalalle. Mutta sen sijaan, voisinko mä mieluummin ottaa samalla tavalla lahjana vastaan myös sen ihmeen, että meidän Herra Jeesus Kristus Pyhän Hengen kautta saa aikaiseksi minussa vähintään yhtä suuren ihmeen kuin maailman rauha. Voisinko ottaa Jumalan nämä kaikki luetteloimat hyveet vastaan ikään kuin lahjana? Sen sijaan, että yritän saastasilla käsilläni paketoida ne itse Jumalaa varten pakettiin. Se, että jokin asia tavalla tai toisella näyttää siltä, että se voisi olla mahdollinen mun tehdä itse. Se ei tarkoita sitä, että mun on tehtävä se itse, tai mun on puristettava se esiin jollain tavalla. Ja näin mä pysähdyn miettimään, että voisinko minä todella tänä jouluna ottaa vastaan Jumalan armon sellaisena, kuin se on annettu minulle. Mitä jos mä ottaisin Jumalan pelastuksen evankeliumin, Kristuksen rakkauden ja iankaikkisen elämän lahjan vastaan ihan sellaisena, lisäämättä siihen mitään omilla tahraisilla käsilläni tai huulillani. Mitä jos mä vaan tartun siihen, katson Jumalani silmiin ja sanon, kiitos. Ja maltan olla lisäämättä siihen yhtään mitään. Yhtään mitään. Mä uskon, että se on paras joululahja niin minulle kuin lahjan antajallekin. Kuinka onnellinen onkaan tämän lahjan antaja, kun hän voi nähdä sen, että minä otan sen vastaan ja iloitsen siitä sellaisena, eikä mun tarvi alkaa itse tuunaamaan sitä jotenkin paremmaksi. Tänä jouluna minä tahdon olla lahjan vastaanottaja. Ottaa lahjan vastaan sellaisena, kuin se on mulle annettu. Siunattua ja armollista joulua sinulle, rakas ystävä.